Suomi menee historiansa 8. kerran jääkiekon maailmanmestaruuskilpailun loppukilpailuun. 95 tuli voitto ja nyt sunnuntaina lähdetään hakemaan toista voittoa. Katkeria tappioita on tullut, mutta ne pyyhkäistään tällä kertaa pois. Ja mikä parasta, pyyhkäistään loistavan pelin takia. 2008 välierissä Venäjä voitti Suomen 4-0, vyöryi silloin maailmanmestaruuteen. Suomi voittaa tänään 3-0 ja se voittaa hienon pelistyksen jälkeen ja se loppuu tähän. Loistava ottelu Leijonilta. Petri Vehanen yksi kentän kuningas. Mikael Granlund, koko Bratislavan keisari. Tässä oli ystäviä, aivan peltikin. Nyt on teljetty herrojen vitriin. Ennen joulua silmänsä raottaa. Ja vielä varmuutta uudesta kodista. Muutama kuukausi täytyy se skarpata, kunnes on tullut sen aika juhlia. Nyt poika sanoo, se kylpää, se laulaa ja huutaa. Kannusta champagnea, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika sanoo, se valvoo, se riekkuu ja rällää. Katselemalla, meidän poika on tullut kotiin. Alkaa se kiima, alkaa kellosta loppua tiima. Vielä viimesi tosikoitoksi, yberlevoton ne junen päästäkin. Vaihtuu vuosittain ystävät naamat, kohta poika he syleille saavat. Nyt kapteeni käsille nostaa, halaa suutelee kun omaa lastaan. Nyt poika sanoo, se kylpee, se laulaa ja huutaa. Kannusta champagnea, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika sanoo, se valvoo, se riekkuu ja rällää. Katselemalla, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika sanoo, se kylpee, se laulaa ja huutaa. Kannusta champagnea, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika sanoo, se valvoo, se riekkuu ja rällää. Katselemalla, meidän poika on tullut kotiin. On tullut kotiin, on tullut kotiin. Poika on tullut kotiin, on tullut kotiin. Vielä aikaan sotiin. Poika on tullut kotiin. Poika sanoo, se kylpee, se laulaa ja huutaa. Kannusta champagnea, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika sanoo, se valvoo, se riekkuu ja rällää. Katselemalla, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika sanoo, se kylpee, se laulaa ja huutaa. Kannusta champagnea, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika Pesonen painaa sinne ja Pesonen lyö loppuniitin. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. Nyt se on selvä asia. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. 3.19 ottelun 3. erää jäljellä. Aikaa. Ruotsi on lannistunut ja Mika Pyörän lataa. Se on lopun alkua. Se on lopun alkua. Suomalaiset iskevät 5-1. Ja tämä on nyt sellainen löylytys, kuulkaas ystävät rakkaat. Täällä yrittää Kai Kunnas hypätä kimppuun. Se on sellainen löylytys, että siitä ei parempaa virttä enää voida saada aikaan. Tanssit ovat alkaneet. Lajunen painaa perään. Vajaa minuutti peli aikaa jäljellä. Pihlström! Tämä on valtaisaa ryöpytystä! Tämä on ryöpytystä! Tämä on isku! Se ei ole isku vyön alle, se on isku maaliin! Antti Pihlström iskee 6-1! Leijonan miehistö, toinen maailmanmestaruus! Se tulee tässä loistavan, uskomattoman, määrätietoisen esityksen jälkeen. Ja numerot näette taululla, ne ovat 6-1! Ei jätä selittelyille sijaa. 2-1 Petri Nokelainen, 3-1 Niko Kapa, 4-1 Janne Pesonen, 5-1 Mika Pyörälä ja 6-1 Antti Pihlström. Vihdoin ja viimein se on totta. Vihdoin ja viimein se on totta. Hän tulee hakemaan sen pystin, jota on metsästetty vuodesta 1995 saakka. Ja nyt se metsästys saa sitten arvoisensa lopun, kun Mikko Koivu tulee sen sieltä hakemaan ja vie sen hetken kuluttua joukkueen syleiltäväksi.
Vuoden 2011 finaali on päättynyt Suomen 6-1 voittoon ja katsokaa mitä tapahtuu nyt. Sitten alkaa kuulua hirvittävää meteliä ja sen jälkeen poika viedään sananmukaisesti sinne seuraan, minne se kuuluu, niille pelaajille, joille se kuuluu, jotka ovat sen täältä Bratislavasta hakeneet sen vaikeuksien kautta, mutta hakeneet sen uskomalla itseensä, uskomalla jokaisessa pelissä siihen, että voitto tulee, vaikka sitä joudutaan hakemaan. Muutama kuukausi täytyy se skarpata, kunnes on tullut sen aika juhlia. Nyt poika se tuli! Se tuli poika kotiin! Hommi, mutta se tuli nyt! Se on tässä! Vittu me tehtiin! Francisco laittaa ehkä maski takas päälle. Mä soitan kotiin, että Suomi on maailmanmestari! Suomi on maailmanmestari! Hei! Maailmanmestari! Tosi koitoksi, ympärlevot tonne junen päästäkin. Vaihtuu vuosittain ystävät naamat.